No meillä tuli äitiyspoliklinikalle tämä idea-ikkuna, kun meillä lähdettiin tekemään potilaslähtöisesti potilaan kulkua neuvolasta äitiyspoliklinikalle, synnytyssaliin, synnytyspäivystykseen, koko naisten klinikan läpi. Ja me haettiin sitä kautta tietoa, että minkälaisia ongelmakohtia meillä on, mitä hyviä asioita meillä on, onko jotain kehitysehdotuksia. Se oli aika haastava, aivan uusi tämmöinen elementti, millä haetaan tietoa. Tämä lähtökohta olikin nyt niin kuin silleen erilainen kuin aikaisemmin. Eli nyt ei tietoa, nyt kysyttiin nimenomaan henkilökunnalta niiltä ihmisiltä, jotka tekee tätä työtä, että miten heidän kannaltaan potilaalle olisi parempi lähtökohta. Potilaalle toimisi meidän hoito ja potilasodottelu tai muut jäisi vähemmäksi. Miten sitä saisi parannettua? Sieltähän tulee itse asiassa ihan hirveän hyviä ideoita. Meillä oli kokous ja siellä tuli tämmöinen esille, että tämmöinen olisi mahdollista saada. Sitten meitä muutamia ihmisiä, me ollaan tämmöisiä herkästi innostuvia ja meidän mielestä se oli aika hyvä idea, että kannattaa lähteä kokeilemaan. Aika harvoin sitten kuitenkaan tulla ajatelleeksi, että kysytään niiltä ihmisiltä, jotka sitä työtä tekee. Se siinä tuntuukin niin hassulta, että käytännössä kuitenkin sitähän me puhutaan paljon ja keskustellaan työpisteissäkin saatetaan ja kyllä ne varmaan voi mennäkin eteenpäin. Mutta jotenkin niinku se ajatus, että kysytään kaikilta tasaisesti, siinä voi ihan niinku anonyymisti laittaa ehdotuksia ja sitten käsitellään esimerkiksi osastokokouksessa, tuodaan ne kaikkeen julki, niin se oli aika yksinkertaisen nerokas mun mielestä. No kun tämä laite tuotiin teidän tiloihinne, niin mikä oli sitten ihmisten reaktio? Kyllä ne katsoi vähän, että apua, mikä toi on, miten sitä käytetään, täytyykö mun tehdä siihen jotain, oli aika yleiset kysymykset. Mutta siinä yleensä meni sillä lailla, että mä touhusin sen kanssa viikon verran ja sen jälkeen joku muukin uskaltautui tekemään sen kanssa jotain. Ja sitten viimeisellä viikolla sinne alkoi kerääntymään paljon asioita ja sitten kun se vietiin pois, niin huomattiin, että okei, nyt se lähti. Mulla olisi ollut vielä jotain. He huomasivat, että tietyllä lailla se oli aika yksinkertainen käyttää ja myös se anonyymisyys siinä. Niin sitten vähän niin kuin innostunutkin. No mulla tuli sinne aika paljon asioita, mitä potilaat oli mulle kertonut. Mitkä on asioita, jotka ei oikein toiminut meillä äitipolilla? Mitkä on asioita, jotka ovat hyviä? Sitten tuli pari ihan kunnollista kehitysehdotusta, että jos tehtäisiin näin, niin voisiko se toimia? Tietysti meillä mikä on ongelma, esimerkiksi tämä tila, missä me ollaan, on synnytysvastaanotto, joka on päivystystila. Ja täällä on ongelma, että tilat on hyvin vanhanaikaiset ja välillä aika huonosti toimivat niin näihin tilojen käyttöön. Sitten aika paljon potilaiden yksilölliseen hoitoon, omaan intimiteettisuojaan. Myöskin potilaan pääsemisen hoitoon, joustavuuteen, odottamisen vähenemiseen, tämmöisiin asioihin. Tuli paljon sitä, että hei, mulla olisi ollut siihen vielä, mihkä se meni. Että huomattiin vasta sitten, kun tultiin siihen, että nyt oltaisiin kirjoitettu jotain, että okei, se katosi. Ja kyllä sitten kysyttiin, että koska kohan se tulisi takaisin, onko se mahdollista saada. Että pikkuhiljaa alkoi ihmiset pehmenemään tälle asialle ja sille, että tällainen anonyymi tapa tuoda ehdotuksia, antaa kommentteja, kertoo tämmöisistä hankalistakin asioista, joita ei ehkä halua tuoda suoraan ilmi, niin toi oli hyvä tapa. Sinne sai kirjoittaa, kukaan ei sormenjäljiltä kattanut, kuka sitä oli käynyt katsomassa ja kirjoittamassa mitäkin. Isot muutokset voi lähteä hyvin pienistä liikkeistä. Sillä mä ajattelin, että sieltä ne yleensä lähteekin. Kyllä se olisi hieno saada tuohon pöydälle uudestaan.